Sen piti olla ihan tavallinen lomamatka. This young lady here is our daughter Adriana. I found her. Tai niinhän me luultiin. Carlos has been accused of purchasing and then selling local treasures to foreign collectors. Tui on se aarevaras. Adriana! Adriana on kidnappattu. Täh? Meidän pitäisi mennä poliiseille. Me ollaan Adrianan ainut toivo. Sä halusit aktiivilomalle, niin sä oot ihan kaikkea ekstriimiä. Tää ei nyt ihan mitä mä tarkoitin. If you mess with my family, you're messing with me. Olisi kyllä tosi siisti, paras loma ikinä. Sä oot kattonut liikaa leffoja. Sä oot kattonut vaan vähän liian vähän.